Kun on vuoden pimein ja sateisin aika tullut, niin on aika asennella kaikenlaisia koristevaloja. Itse rakastan koristevaloja, että saisi vähän iloa ja semmoista pirteyttä tähän vuoden aikaan, milloin on tosi tosi sumusta ja pimeätä ja märkää ja kurasta ja kaikkea. Niin rakastan sitä, että saa edes tämmöisillä pienillä valoilla tuotua vähän semmoista tunnelmaa ja fiilistä. Paljon kysytään, että mitä mä teen työkseni ja että mikä mahdollistaa sen, että voi asua tälleen syrjässä. Mulla on vanhassa navetassa tämmöinen käsityöverstas ja tällä hetkellä työnkuvaan pääosin kuuluu tämmöisten tuotteiden valmistusta, eli teen sisukuorma-autoihin ja muihin kuorma-autoihin tämmöisiä mattoja ja tyynyjä ja muuta. Kaikki mikä liittyy nahkaan ja keinonahkaan on mulle semmoinen juttu. Tykkään koristetikata paljon. Teen jonkun verran myös verhoilua, mutta sitä mä koitan mahdollisimman paljon vähentää. Ihan sen takia, että tämä syrjäinen sijainti on tosi hankala. Ja sitten oon vähän menettänyt sen kipinän siihen verhoiluun. Että se ei oikein sillä tavalla kiinnosta mua enää, eikä mulla ole siihen semmoista poltetta oppia uutta tai tehdä. Mutta nämä koristetikkaushommat on mulla semmoisia, että tykkään kovasti tehdä. Ja nämä on siitä helppoja, että pystyn postissa lähettämään lähestulkoon kaiken, niin se helpottaa mun olemista ja elämää, että kerran viikossa, kun käyn kaupassa, niin samalla vien yleensä R:lle sitten postipaketit, mitkä menee sitten asiakkaille. Että tämmöinen työ mahdollistaa elämisen metsän keskellä. Mikään kultakaivos tämä ei ole, että en voi sanoa, että tällä erityisesti tienaisi, mutta toivon mukaan tulevaisuudessa tämän avulla kuitenkin pysyisin balanssissa. Että vielä on vähän sellaista, että mennään miinuksen puolella, ei niinkään johtuen työstä, vaan lähinnä kaikesta muusta, mitä tässä on ollut, mutta toivon mukaan semmoinen tasapaino löytyisi tähän, että kuluthan mulla on tosi pienet täällä asuessa, että sinänsä se ei ihan ihmeitä vaadi, että pärjäisi myös tämmöisenä pienenä käsityöläisenä. Tarkoitus on luoda omia tuotteita myyntiin, että musta olisi mukava saada vihdoinkin se mun verkkokauppa auki, mikä on ollut työn alla tässä pidemmän aikaa, koska se verkkokauppa varsinkin helpottaisi tätä touhua. Ja sitten olisi mukava myös käydä jossain joulumyyjäisissä ja pienemmissä semmoisissa tapahtumissa myymässä niitä omia tuotteita. Mutta ne mun omat tuotteet on vielä vähän silleen työn alla, että vasta vähän niin kuin suunnittelen niitä. Thank you.
Toistas tämä lämmitän. Mulla on tämmönen kuumailmapuhallin. En pidä tietenkään koko aika päällä, vaan pidän lähinnä aina vähän aikaa sen verran, että täällä justiin tarkenee ja että pysyy ompelukone kuivana. Mutta mulla oli vähän ajatus, että mä hommaisin jostain kamiinan ja ton pöydän tilalle asentaisin sen tohon. Tuossa on vanha oviaukko, minkä on sulkenut. Siellä on finfoamia ja muuta pitämässä lämpöä, mutta meinasin, että siitä olisi kaikista kätevin vetää seinästä läpi hormi tonne ulos sille kamiinalle. Ja koska uskoisin, että kamiina voisi ehkä kaikista parhaiten pitää kosteuden pois täältä, että se kosteus on vähän semmoinen ongelma, mitä tuo puhallin ei minusta kauhean hyvin poista. Mutta semmoinen kamiina olisi kiva sen takia, että päivittäin kun kävisi pari pesällistä polttaan puuta, niin tämä pysyisi varmaan mukavammin semmoisena työskentelylämpöisenä tämä tila. Siitä se matto alkaa muodostua. Tästä tulee siis kuorma-auton keskikonsolin päälle semmoinen keskimatto, että tähän liimataan pehmuste ja pohjakumi. Pitää vaan lähteä kaupunkiin joku päivä hakemaan sitä pohjakumia, kun on päässyt loppumaan, mutta siinä on nyt esimerkki koristetikkauksesta, jota mä tykkään tehdä.